Mä oon Christopher. Ja mä Chantel. Ja nyt me tehdään slime-video. Me esitellään meidän slimeja. Siis tää ei ole meidän eka video, mutta tää on eka video, minkä me laitetaan. Me ollaan jo tehty 3 videota tätä ennen, mutta niitä vielä editoidaan, niin joo. Tää on video, mitä ei... Niin. Oh, yeah. Niitä vielä editoidaan, niin joo. Tää on video, mitä ei ollenkaan melkein editoida, paitsi vähän ehkä. Ja siis, koska tällainen, mä sain, kattokaa synttärilahjaksi, sellaisen nuken, jolla on koira, jonka päällä hän saa slimea ja korkokenki, mutta tätä slimea oli niin vähän, että sitä mahtui vaan sen laukkuun. Niin sit mä laitoin vaan tänne laukkuun, niin nyt mulla on täällä laukussa siitä slimea. Ja on tällaista ihanan väristä niin. Ekan aloittaa. ja sit meillä on muuten glitteriä. Me voidaan laittaa sitä vaan tähän, ei noihin, koska me ei haluta tuuria. No niin, eli ekan aloitetaan tällä. Ja. Tää on tosi sellainen limo. Mä käyn hakemaan nyt nopsasti meille paperia. Me ei oltu varautunut. Joo. Me ei oltu varauduttu. Se käy hakea paperia nyt. No niin. Mä hain meille paperia. Tässä on paperi sit, kun sä oot leikkinyt. Mä aloitan noilla toisilla slimeilla. Joo. Mä laitan tätä glitteriä. Älä vielä laita. Okay. Tässä on muottia. Muotti. Ja tällä muotilla voi muotata tätä muottislimea. En tiedä mitä mä jäppään. Mä vaan jäppäsin tossa. Siis mä syön meidän entisestä videosta noita karkkeja. Niin, mutta sekään ei ole vielä tullut, koska me kuvattiin se meidän iPadilla ja me ei saatu sitä tohon. Kattokaa, meillä on myös tällainen slime. Tää on tosi tällainen ihan tällainen. Tätä voi muotoilla näin. Tää on vähän niinku muovailuahan, mutta vaan slime. Me ollaan saatu siis meidän inspiraatio Elinalta ja Sofialta. Kyllä. Niin me ollaan saatu meidän inspiraatio Elinalta ja Sofialta. Niin, kun mä olen katsoa Elinaa ja Sofiaa ja sitten mä olen niinku näen tosi hyviä taas. Ja mekin halutaan kans olla tosi hyviä. Sisko ja veli. Ei mitään kiloilla tai mitään. Joo. Meillä ei ole mitään siis, niinku meitä voi katsoa kaikki. Niinku, joo. Tää on kaiken ikäisille, että meillä ei ole minkäänlaista ikäeroa. Tää sopeutuu kaikille. No niin, nyt te voitte päättää. Glitteri. Otan mä sinisen slimin. Mä laitan glitterin nyt. Otan. Älä laita kaikkea. Otan mä pinkin slimin. Vai otan mä keltaisen slimin. Tää on Christopherin lempiväri. Mutta keltainen. Vai otan mä mun lempivärisen lilan. Siis ennen mun lempiväri oli ihan pienestä pitäen. Mulla oli sininen sellainen, että sininen on tosi nätti. Sitten mulla oli pinkki. Laittakaa kommentteihin, vaihteleeko teillä lempivärit. Sitten oli pinkki ja sitten nykyään mulla on liila, koska en mä tiedä miksi. Liila on vaan tosi hieno. Mä levitän nyt tätä glitteriä tähän slimeen. Paljonko sä laitoit? En laittanut koko. Hyvä. Tässä levitän glitteri slimeen. Saa mäkin testaa sitä. Joo, ei se niinku tunnu mitenkään erilaiselta, mutta se on vaan niinku. Toi Toi näyttää niinku siltä. Toi näyttää oikeesti tosi hienolta. Niin, se pitää vaan saada sit pois jotenkin käsistä. Mä käytän nyt tää liilaa, koska mun lämpimäinen. Miksi just se glitter-kohta niinku liimautuu mun käteen? En mä tiedä.
Glitter rakastaa sua. Mikä, Christopher, oli sun eka lempiväri sun elämässä? Keltainen. Mun on niinku ollut sininen, sit mulla oli pinkki, sillä niinku Ehkä punainen, jos... Kyllä mulla oli ehkä punainen. Ja Punainen taisi olla mun lempiväri jossain kohtaa. nyt kun sä sanoit punainen, mä muistan. Kun mä olin ihan vauva, jotain niinku, en muista minkä ikäinen, mutta jotain ihan vauva. Mulla oli punainen, mä olin ihan... Niinku, Mä en edes tykännyt punaisesta, mutta mun kaverin lempiväri oli punainen, niin sen takia mä halusin, että munkin lempiväri on punainen. Ja siis... Sitten oli sininen. Mä olin ihan silleen niinku, sininen on tosi hieno. Sitten mulla oli pinkki, koska kaikki rakasti pinkkiä, joten mäkin halusin rakastaa pinkkiä. Nykyään mulla on liila, koska liila on tällainen ihana niinku, tosi, en mä tiedä, se on niinku silleen, että soveltuu kaikille. Niinku, mä ajattelin, sit kun mä oon pieni, niin se on kyllä liila. Sitten kun mä oon niinku nuori, kun mä oon nyt pieni, silloin kun mä oon vauva, mä oon silleen, liila on mun juttu. Nyt kun mä oon pieni, mä oon silleen, eli lapsi, tää on mun juttu. Sitten kun mä oon nuori, eli nuori niinku teini, niin on silleen niinku liila on hyvä väri. Ja sitten kun mä oon aikuinen, liila on superhiin. Ihana, koska liila soveltuu kaikille. Mä en halua koskea tuohon slimiin, koska toi slime on tosi ällöttävää. Okei. Joo, mä ymmärrän. Olis tää sun pala? Olis. Ei kun sä syöt sen. Mä en halua sitä. Okei. Me tehtiin näissä jo tuohon maisteluvideo. Joo. Eli tää on niinku slime vai maisteluvideo. Siis monen mun kaverin lempiväri. Siis mun yhden kaverin lempiväri on turkoosi. Mun toisen kaverin lempiväri on valkoinen. Se on aika hieno väri täällä. Ja mun seuraavan kaverin lempiväri on lila. Paitsi on mulla enemmänkin kavereita, mutta ne on mun niinku parhaat kaverit. Ja munkin lempiväri on liila. Mun lempivärit on tämä, keltainen. Sininen. Ja Pinkki. Mä en tiennyt. Pinkki. kun mä olin pieni, mun lempiväri on pinkki. Kun mä olin pieni, mun lempiväri oli punainen ja sitten oli sininen. Ja siis jotkuthan sanoo, että on tyttöjen ja poikien väri. Ei oo. Kaikki on kaikkien värejä. Tekin saatte tykätä ihan mistä väristä te haluatte. Se on totta. Niin. Ei ole minkäänlaisia tyttöjen ja poikien värejä. Saatte olla myös ihan mitä haluatte. Saatte olla astronautteja, saatte olla ykkösarvisia. Ihan mitä haluatte. Kokeile puhaltaa tuohon. Kato. Juokaa myös vettä, se on tosi terveellistä. Joo, te saatte kans juoda mitä haluatte. Siis jotkut sanoo, että maito ei ole terveellistä. Eikö se ole just luille hyvä? Se on tosi hyvä luille. Kaikki maitotuotteet. Me ollaan mainosmyyjiä. Mä en edes suositellaan paljon teille maitotuotteita. Juo maitoa. Syö juustoa. Kaikki käy, mitkä on maitotuotteita. Jee! Maitoa myydään alessa. Maito. Uppa puppa dupa dupa puppa puppa. Tää keltainen slime on hyvä. Mutta tää käsijuttu on tosi outo, kun mä
kun mä näin, niin sitä aina mä aloin tekemään tälleen ja sitten se tippuu aina jonnekin. Ja hai jonnekin huitsin ne vaan. Wow. Hyi, se torttu mun käteen. Täältä ota sit kädessä. Ja kommentoikaa, mikä on teidän lempislaimi ja mikä on teidän lempiväri. Tässä ei ollut paljon tässä slime-videossa, Hei, ei se vielä ole loppu. mutta en mä usko, että kukaan jaksaisi nyt katsoa enempää. Oh joo. Tää on ollut 10 minuuttia. Ei. Nähdään seuraavassa videossa. Muistakaa peukuttaa video, Ja tilataan! tilata kanavaa. Joo. Ja tilatkaa myös Elina ja Sofian kanava. Miksi sä sitä ilmoitat? Se on niitten juttu. Ja muistakaa tilata tämän Vahtokarkin kanava, vaikka Sillä ei ole sillä ei ole silmiä, eikä sillä ole kanavaa. Ennen sillä oli suuki, mutta ei sillä enää ole mitään. Joo. Niin muistakaa kertoa myös teidän kaverille tästä kanavasta, että ne tilaa. Niin nähdään Kertokaa seuraavassa teidän videossa. kaikille kavereille. Heippa! Nähdään seuraavassa videossa. Heippa! Heippa!